Moi, maan mainiot vilppaan suunnistajat. Tässä malliksi palauttava harjoitus. Alkuun hölkätään semmonen 1,5–2 kilometriä. Ihan matavauhtia. Eikä unohdeta takaperin juoksua. Kaksikymmentä liikettä kuulostaa paljolta, kun ottaa huomioon, että bodissa on vielä vasen ja oikea puoli. Mut venytysliikkeen maksimikesto on semmonen 2 sekuntia. Eli tähän sarjaan menee aikaa 2–3 minuuttia. Tää sarja uskaltaa tehdä kyllä ihan kylmillekin lihaksille, eli jos tulee vaakka suoraan räntää ja on muutenkin kurjaa ja mustaa, niin silloin mä yleensä aina teen tän aamupuuron jälkeen ihan himassa olkkarilattialla. Sekin on parempi kuin ei mitään. Mä oon tehnyt tän venyttelyn sarjan, niin tän jälkeen tulee avaavat juoksut. Nää juoksut voi tietysti tehdä niinkin, että ei tee tämmösiä kevätjuhlaliikkeitä, vaan tekee semmosia kiihdyttäviä juoksuja, menee semmoseen johonkin 75–80%. Juoksee 100 metriä koko ajan vähän kiihtyvällä vauhdilla, niin että lopussa se on semmonen 80% maksimista. Niitä sitten semmonen 8 vetoa. Mutta tässä tulee nyt tämmönen sarja, jossa tulee näitä avaavia juoksuja. Tää matkaa, minkä mä juoksen näiden liikkeiden kerran, niin että ne liikkeet koko ajan laajenee, niin se on semmonen 25–30 metriä. Näiden avaavien juoksujen aikana syke nousee, mutta ei maksimi. Tämän jälkeen on lihaskunnon aika. Tehdään jalkoja. Ennen kaikkea keskitytään keskivartaloon. Myös hartia, kädet on mukana. Keskivartalo on se pointti. Suorat, vinot vatsat, selkälihakset, syvät vatsat. Se oli siinä. Se on 3–5 tuntia. Saa kopioida.